مرة näyttäisi siltä, että toi koulupäivä alkaisi olla ohi. Haloo? Vois varmaan häippästä kotio. En mä voi. Mikset? Tuossa vieressä luokassa on jänis, joka pitää mua paikallaan mind-controllilla. Jänis. Okei, no jos mä käyn sanoa herra Pupulle, että päästään sut irti, niin eiköhän se siitä. Stop! Jos sä menet sinne, se voi muuttua aggressiiviseksi. Se voi jopa pakottaa mut sun kimppuus. Ai säkö lähet mun kimppuun? En mä haluis. Kuin vanha sä oot? 11. No eikö sä oo vähän vanha tollasii pupuleikkeihin? Ei tää on leikkii. Jaa, sä tosissaan uskot tohon. Ei oo uskon kysymys. Melkein, over. No, onks siellä vielä joku? Yksi kakara. Kakara? Hoida se helvettiin sieltä. Äkkiä, over. Over. Noniin, tässä on nyt semmonen diili, että sun pitäis ruveta lähtee. Nyt annetaan jänisten olla ja lähdetään menee. Ei se on mun valinta. Eikö sana kuulu? Nyt ulos! En mä voi liikuttaa mun raajoja. Jänis hallitsee niitä. Jänis ei tykkää. Turpa kii. Mä en saa vaan mennä ulos. Jänis kieltää. Koitan nyt tehdä sovitus sen jäniksessä. Ei se nyt vaan käy jänikselle. Mitäköhän jänis aikoo tehdä asialle? Tämän! Sori. Jatka. Mitä vittua? Mikä kestää? Over. Menee hetki vielä. Over. Mä hoidan kyllä, hetki vielä. Jaska perkele. Koita nyt vittu. Meillä on helvetin monen kiire tässä. Joo. Hopi hopi, saatana. Ei, seis! Ei sinne! Mistä se on se jänis? No mitä, täällä on joku pöllö ja kettu? Missä se on se jänis? Missä se on, saatana? Se on näkymätön. Jaska. Mä hoidan! Mäkin suutun mun jänikselle joskus. Turpa kiis sitä jäniksestä. Okei, mitä se sun jänis haluaa? Häh? No pakko se nyt on haluta jotain. Mitä se haluu? En mä tiedä. Hei oota, seuraamaan haluu videopelejä. Onks sulla videopelejä mukana? No ei, ei ole mitään vitun videopelejä mukana. Jaska, mikä tilanne? Vastaa heti paikalla! Mitä vittu? Keksitään. Pupu, sinne! Okei, kuule. Tää mesta tulee palaan pari minuutin päästä. Häh? Miksi? Siksi, koska me vittu poltetaan tää mesta. Miks? Voi jumalauta, koska koulu on paska paikka täynnä paskoja ihmisiä. Lähde kotiin täältä, tai sä palat tänne. Koti on paska paikka täynnä paskoja ihmisiä. Voitaisko me polttaa sekin? Tehkää mitä teette. Mä en.
Se Jänis halus videopelejä vai? Joo. Varsinkin Lepus Fight 3. The Call of Lepus. Aase, missä ammutaan nyt Mind Control Jäniksiä. Just. Oot sä pelannut sitä arcade-versioa? Mikä on arcade?